Morjens ja tervetuloa kanavalle. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt mä oon matkalla taas kerran salpalinjakohteeseen, mutta tää pitäisi olla aika paljon muista salpalinjakohteista poikkeava. Itelle ei ole vielä ihan tarkkaan tietoa, mitä sieltä löytyy, mutta mä oon tällä kertaa vähän valmistautunut ja hiukan lukenut ja sen takia tiedän, että tää poikkeaa jollakin tavalla tai ihan selkeällä tavalla muista kohteista, missä mä oon käynyt tähän mennessä. Mutta ei siitä sen enempää, katsotaan sitä perillä ja toivotaan, että siellä perillä saa kuvattua niin, että äänikin kuuluu, nimittäin on myrsky. Mulla on droneekin mukana, mutta sitä on ihan turha koittaa laittaa ilmaan. Mutta ennen kuin mä lyön tän alkujuonnon poikki, niin sanotaan sen verran, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tee se omaksi iloksesi ja mun mieliksi. Niin se olisi ihan kiva juttu. Se ei sulle maksa mitään, se on ihan täysin ilmasta touhua, mutta auttaa tätä kanavaa ja meitsi siitä tietysti tykkää. Mut nähdään kohta itse kohteella ja toivotaan, että siellä ei niin kovaa tuule, että äänikin kuuluu. No niin, kohteeseen on päästy, tai ainakin lähelle sitä. Ja ainakin tähän kohtaan toi metsä suojaa sillä lailla, ettei tuuli ihan hirveästi tuiverra. Pilvet menee kyllä kauheata vauhtia. Auto mulla on tossa parkissa tämmösen pienen metsätien varrella. Vaikka kartassa tää on näin merkitty poluksi. Ja tuolta niin kuin näette, niin pilvet menee lujaa. Mut joo, siis ollaan Lappeenrannassa Hurtan maalla ja Simonmäki on vielä tarkempi osoite. Ja se mikä täällä on erikoista, tai no ei se vielä ole erikoista, että täältä pitäisi löytyä 3 korsua. Ja tosta näin mä löytyi itse asiassa just kyltti, että 5R. Ja se on yksi niistä, ja mua kiinnostaa kaikkein eniten korsu 6R. Ja nyt kutis. Se mikä siitä tekee erikoisen on se, että sitä ei ole aikanaan keritty peittelemään, vaan sen pinta on maalattu hämäykseksi ja niin kuin näkyvyyden peittämiseksi jotenkin, mutta en vielä tiedä miten. Ja käsitykseni mukaan sinne pitäisi päästä sisälle. Olen varustautunut kumisaappailla, jos siellä on vettä. Ja olen varustautunut taskulampulla, jotta näkee. Mutta tosissaan, niin, koska se on täysin peittämättömäksi jäänyt silloin aikanaan, niin se pitäisi näkyä ulospäin hyvin, että kuinka massiivinen sellainen iso korsu on. Ja se on todellakin pitäisi olla iso. Et se on teräsbetoninen konekiväärikorsu, mutta se on niin iso, että siinä pitäisi olla jopa varauloskäyntiä YM. Ja pistetään tässä vaiheessa muuten sitten kamera toiseen suuntaan. 5R on ilmeisesti tuolla. Ja siinähän sitä menee yhdyshautaa sitten välissä, että se 6 pitäisi löytyä jostakin tuolta suunnasta. Ja tuonnekin menee yhdyshautaa. Mutta 5R on ilmeisesti tämä. Kurkataan ensin näin tuohon oviaukelle ja oli muuten liukasta. Ja jos näyttää, että sinne pääsee sisälle asti, niin sit mä otan vähän pakkia ja varustaudun otsalampulla. Täytyy katsoa, ettei lyö päätään noihin. On täällä ainakin luukku auki. No joo, kyllähän tonne pääsee sisälle. Tullaan vähän täältä ulos ja hetkeksi kamera kiinni ja otsalamppu repusta paikalleen ja sitten jatketaan matkaa. No niin, nyt sitä on otsalamppu otsassa, niin näemmekin täällä jotakin. Tai tähän astihan nähtiin äskenkin, mutta ei sitten tänne. No niin, katsotaan sitten, mitä täältä löytyy. Ainakaan tässä 5 ei ole tarvetta saappaille.
Se on peitetty kivillä ja toivottavasti näkyy kameraakin, niin nimittäin hyttysiä lentää ihan hirveästi. Ja on lokakuun toisiksi viimeinen päivä vuonna 2024. Eli kyllä on hyttystä vielä tämmöisessä paikassa, tämmöiseen aikaan. Tätä ei ole peitetty. Siitä näkyy näkymät pihalle. Täälläkin on joku pieni luukku. Siitäkin näkyy. Joku mulle joskus mainitsi, mikä tää on. Joku tähystysaukkohan tää oli. Katseluaukko. Ja tästä on sitten ollut itse aseenpaikka. No niin. Tuolla me käytiin jo. Täällä me ei vielä käyty. Mutta tää on ainakin turvallinen paikka näin myrskyllä, että jos puut kaatuu, niin tää kyllä kestää. Tilaahan täällä on. Aika paljon on tilaa tässäkin. Vitosessa. Mutta sitä en tosiaan tiedä, onko se 6 isompi kuin tää. Niin mä ainakin olin lukevinani, että se olisi näistä se kaikkein kookkain. Toi on kyllä peitetty ihan täysin noin kivillä. Mutta mennäänpäs täältä sitten ulos ja jatketaan matkaa ja katsotaan, jos löydetään se 6 ja olikohan se nyt sitten R7 se R7 nimetty sitten se 3, mikä täällä on, vai oliko se R4? Mitenpäin ne nyt olikaan. Siitä kohta. Lisää, kyllähän me se sitten nähdään ja saadaan tietää. Tutkiskellaan. Mut nyt mä oon sitä mieltä, että tonne päin pitää lähteä. Että se 6 löytyy. Kyllä mä sitä kartasta yritin tutkailla, että mistä kohtaa se löytyy. Täällä on pieni joku suo ja se on sen suon niin kuin ympäröivällä jollakin pienellä metsäkumpareella tai tämmöisellä se 6 ilmeisesti. Täällähän tätä yhdyshautaa menee, väittäisin yhdyshaudaksi, toivottavasti olen oikeassa. Täällä tätä menee ja tästä näkyy, että tästä on mennyt moni muukin yli, niin mennään mekin. Ja tuonne päinkin näkyy jäljistä, että sinne on menty. Ja siis mennään mekin. Ja täällä tuulee nyt. Toivottavasti ääni kuuluu. Ja täällähän tätä on paljon lisää. Onks toisen, missä me käytiin äsken? On. Se on se 5. Ei mennä sinne takaisin. Siellä on vaan tommonen kyltti. Näinköhän siellä on niinku... Käydään nyt sen verran kurkkaa siihen takaisin, että noita kylttiä äsken nähnyt, niin onkohan täällä niinku varoitellaan, että ethän putoo tai jotain vastaavaa. Kyllä toi se 5 kuitenkin on. Joo, putoamisvaara. Liikkuminen omalla vastuulla. Tässä on tämmöistä metsikköaluetta, mutta jos karttaa oikein olen tulkinnut, niin sen pitäisi olla niinku enemmänkin tuonne päin sen 6. Ja me nyt lähdetään sinne suuntaan vähän tutkailemaan. Että katsotaan miten meidän käypi. Ton metsän takana tuolla tai välissä jossakin mulla on auto. Ja täällä on selvästi tehty hakkuita. Ja ei tää tuuli muuten ole mikään lämminkään. Aika viileä on tää tuuli. Jotenkin mulla on niinku semmonen olo, että se pitäisi olla tonne päin. Tonne kamera osoittamaan suuntaan johonkin. Mulla on varmuuden vuoksi, kun löysin karttakuvan, mihin ne on suunnilleen ainakin merkitty ne kohdat, mistä ne 3 korsua täältä löytyy. Nyt menisin kaatua taas.
Niin mulla on se kartta takataskussa, että jos ei tästä muuten tuu mitään, niin kaivetaan se sit esiin. Nää on muuten jotain ruusua, nää osa täällä hirveitä piikkejä. Tuolla muuten en tiedä näkyykö kameraa. Menee tuolla aukeen reunassa pitkä rivi panssariestettä. 3 tai 4 rivistä panssariestettä. Siellähän me käydään totta kai lähempänä myös tutkasemassa. Eihän me nyt jätetä sitä tutkimatta. Mut onkohan meikäläinen nyt pistänyt itsensä taas johonkin ihan väärää kohtaa. Etsiäkseen tuota. Mut sen mä tiedän, että on panssariesteen tällä puolella se on. Elikkä en mä nyt ihan tautisen paljon oo väärässä, jos mä tänne suuntaan menen. Mut ei tää helppo kulkustaa. Ja törmekki jäätyy. En mä ton mettän läpi kyllä lähde väkisin punkemaan. Kyllä mä taian kattoo, että pääsisikö mä tästä jostakin tolle puolelle. Rumpataan tuosta yli. Noin. Se on tietysti metsän keskellä tuolla, kun mä sanoin, että en mä lähde punkeen siitä läpi. Niin se on tietysti siellä. Taas osui hyvin sitten kohdalle. Mä jo luulin, että tossa kummussa olisi ollut. Ja nyt niin kuin varmaan kuulette, niin soi puhelin. Minäpä pistän hetkeksi kameran kiinni. No niin, jatketaanpas etsimistä. Tuolla näkyy ne panssariesteet pitkänä rivinä. Ja täältä jostakin löytyy se yksi. Mä pikkuhiljaa rupeen epäilemään, että mä oon mennyt siitä 6 vähän ohi, että se on jossakin tossa tuolla, mutta mä kaaran tästä vähitellen sinne päin. No, jos mä nyt oikein muistan katsoneeni, niin se on aika lähellä sitä polun pohjaa, tai polkua, minkä varrelle mä auton jätin. Ja sehän polku menee täällä jossakin. Tuolla on nimittäin nyt näkyvissä sitten jotakin suurempaa. Olisikohan se siellä? Ja sitten täällä on ihan hirveitä kaivantoja vähän väliin. Tossakin on kauhea monttu. Ja asiasta muuten kukkurukkuu. Mihin kukkarukku? No siihen puheluun, mikä tuli äsken. Se oli... Oho. Tästä on selvästi kaivettu vähän reilummin joskus. Onkohan tässä ollut jotain salpalinjaan liittyvää tässäkin montussa? On nimittäin aikalainen kaivanto. Niin siihen puheluun. Niin se oli henkilö, jolta mä alun perin kuulin siitä paikasta tai tiedostosta, mistä tämän paikankin pongasin. Ja mulla on muuten otsalamppu edelleen päällä. Nyt mä vissiin sain se sammuksi. Niin se oli hän ja hän sattui olemaan semmosen matkan päässä, että sanoin, että ai sä oot siellä, että mä lähdenkin aileen sinne päin, että mä oon suurin piirtein vartin 20 minuutin päästä siellä. Elikkä hän on tulossa tänne katsomaan samoja mestoja. Ja joo, niin siinä kävi, että täältähän nyt tuli tämä niin sanottu polku, eli metsätie vastaan. Mennään tätä tonne päin. Mä en ole nyt sitten varma, onks toi se 6 vai onks toi se 3. Oliko se nyt sitten 7? Varmaan, eiköhän nää järjestyksessä on numeroitu, että tuolla on 5 ekaa ja tää on sitten täällä 6 tai 7. Mut kun päästään lähemmäksi, niin sittenhän me nähdään, että onks toi peitelty vai ei. Ja tuolla ne panssariesteet näkyy taas ja kaartavat tonne metsikön sekaan sitten se vana jatkuu varmasti tuonne.
ainakin se kartan mukaan teki tällaista siksakkia tuo panssariesterivi tuossa. Niin. Joo, ja hei, mä mietin, että uskallanko mä ajaa autolla pitemmälle. En lähtenyt sit kokeilemaan, kun siinä löytyi paikka, mistä pystyi kääntymään. Niin tämän näin siinä ilmakuvasta, kun sitten etsin tämän kohdan. Katsoin, että siellä on semmonen kohta, mistä ainakin mahtuu kieppaseen ympäri. Niin tässä nyt olisi ollut tätä tilaa niin sanotusti yllin kyllin. Ja täältä mä epäilen, että löytyy se R6 nimetty. Täällä on joku kylttikin, mutta tosta nyt ei hirveästi ota tosta kyltistä selvää, mitä siinä lukee. Tai siitä ei ota yhtään selvää, mitä siinä lukee. Jaha. Sen tosiaan luin netistä, että tää on siitä erilainen, että täällä on varauloskäynti ollut. Niin olisikohan tämä se varauloskäynti ja tuolla sitten se varsinainen pääkäynti. Tutkitaan sitä, mutta tutkitaan ensin tästä, että tää on tosissaan niin kuin näet peittämätön. Eli kyllä tän täytyy olla se 6. Ja tuossa näkyy noita eri värisävyjä, niin sillä on sitä yritetty sitten maalata sellaiseksi, että se ei näkyisi. Vai onko tuo nyt 5? Ei kun siis 5 me käytiin 7, koska näähän näyttää olevan 2 erillistä. Tokkopa tuolta noin syvältä maan alta menee mitään reittiä. Tai mistä minä tiedän, kohtaa se tiedetään. Mutta on nää jyhkeitä rakennelmia. Ja täällä on joku kyltti nyt sitten sisällä. Katsotaan taas vähän valot kondikseen. Olisiko nyt oikein? Täällä on tätä. Tää on niinku näette, tää on 2-osainen tälle. Toi on niinku eri osat. Mut nyt mennään, joo, siinä se selvisi. Tää on 6R. Tää on se, pitäisi olla se isompi, missä on varapoistumistie. Siinä on kans tukittu samalla kuin edellisessä. Ja siinä on ihan kaivo. Tutkitaan taas tänne ensin. Tää on samanlaista kuin edellisessä. Tää ei ole alkuperäistä, tän on joku kyllä tehnyt tähän myöhemmin. Ja täällä on sitten toki tietysti vastaava tähystelyaukko. Ja varmasti muuten ääni kaikuu aika lailla. Nyt menemme tuosta välistä tänne päin. Kyllä tää tähän asti näyttää ihan kopiolta sille toiselle. Onko täällä alla meillä vessa vai mitä täällä on? Ei, kyllä tääkin on joku kaivorakennelma. Mutta ei täältä mitään varsinaista varauloskäyntiä löytynyt. Nenäkin rupee näin vuotamaan. Tuolla tuulessa ja tuiverruksessa kun pyörii. Ja hyttysiä on muuten täälläkin. No niin, se oli R6 sisältä katsottuna. On toi ihan mieletöntä toi seinämäpaksuus, mikä näistä löytyy. Kurkataan tonne R6 toiselle puolelle, tai 6R se oli, eikä R6. Mutta katsokaa, se ei ihan mieletön ollut sisätiloiltaan, mutta tätä ulkokuorta riittää. On se kyllä niinku jyhkeä rakennelma. Tuolta äsken kykittiin, että
normaalisti se on sit siihen asti maanpeitossa ja muualtakin täältä, että siinä on vaan niinku tonne päin tää aukko, mikä näkyy kaivettuna. Ja nää muu on kaikki peitettynä maalla niinku normitilanteessa. Mutta tämän kyseisen tilanteessa se on tosiaan jäänyt sitten tekemättä, kun ei ole ehitty. Mut nyt me siirretään itsemme tohon viereiseen, mikä on ilmeisesti samaa, niin sanotusti, samaa 6R, kun mun mielestä se 3 on kartan mukaan niinku eri kohdassa kuin mitä nyt ollaan. Mutta katsotaan sitäkin sitten, että löytyykö se jostakin vai eikö se löydy. Mutta tän sisäänmenoaukko löytyy ainakin. Ei kun kyllä tää on se 3. Siellä näkyy 7R. 6 oli kokonaan peittämätön ja tätä on ilmeisesti sit joltakin sivustolta keritty peittelee. Oho, täällä olikin erimallinen huoneistus. No tässähän on iso tila. Mä pistän tonne tietosivuihin sitten vähän niinku tekstiä tästä, että mitä nämä hommat oikeasti on. Joo, nämä on kyllä nämä tällaiset aukot on niinku peitetty jälkeenpäin kaikki. Vaikka nämä on sitten taas auki. Täällä on tehty jotakin puurakennelmaa, että pääsee tuolla vettä, niin pääsee tonne kurkkiin. Joo, tää oli jonkin verran eri mallinen. Onne hienoja paikkoja. Mennään sitten täältä ulos. Ja lähdetään katsomaan, että löydetäänkö me sitä panssariestettä tosta lisää. Otetaan tässä vaiheessa otsalamppu pois otsalta, kun sitä ei varmaankaan enää tarvita. Vielä kun mä osaisin käyttää tätä, mulla on niin sanotusti, tai ei tää nyt enää uusi ole, tää mulla on ollut monta kertaa jo käytössä. Pitäisi joskus ihan opetella käyttää noita välineitä, eikä pelkästään ruveta niitä käyttää. Joo. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, että tuolla kun oltiin tulossa, että se kääntyy tonne puuston sekaan se panssariestelinja, niin niinhän se kääntyi ja täällä se tulee taas uudelleen esiin. Ja nythän me mennään kattoo sitä sitten lähempää. Kato, tämähän jatkuu tää tiepohja vielä, tai polkupohja vielä täälläkin. Tätähän pääsee kävelee ihan tätä pitkin tänne. Ja niinku vanhat tutut meikäläisen kuviot, mä rämmein tuolla hakkuaukeella ja risukossa ja ruusupensaiden seassa. Ja sittenhän tohon olisi näin mä päässyt autolla tuon 6 ja 7 ihan viereen. Mutta tulipahan rämmittyä ja tulipahan nähtyä se sitten Yhdysvaltojen verkosto siellä ja sitten tuli nähtyä tätä panssariestekivikkoakin sieltäkin suunnalta, eikä pelkästään tältä suunnalta. No tässä tätä on valtavasti. Kuinka monta riviä tässä niinku oikein on? 5 riviin. Yleensä on 3 tai 4 rivisiä ollut, missä meikä on käynyt. Tonne sitä jatkuu hirveän pitkälle. Se meni tuolla noin korkeat puut, niitten tuonne puolelle jatkuu. Ja jatkuu varmaan aika pitkälle tänne. Täältähän tulee vesiuoma vastaan, kun mennään jonkin matkaa tänne päin. Mut katsellaan nyt, että miten pitkään tää jatkuu tässä ja päästäänkö me siihen vesiuomalle asti tätä polkua pitkin. Tai en mä tiedä, katsellaanko me nyt ihan sinne asti. Katsellaan nyt vähän matkaa. Ja voi piip! Nyt ottaa taas pientä Timoa niin kovasti päähän, ettei ei tiedä sanoa, että kuinka paljon ottaa. Voi hele! Nyt meinas tulee jo kirosana.
Kattokaa nyt. Kuka perkuleen idiootti tuo metsään ja vie kaiken lisäksi tämmöiselle kohteelle aivan panssarikivien viereen jotain perkuleen purkujätettä, rakennuksen purkujätettä. Ei saakutti, siinä on villaa, siinä on uretaania, mitä kaikkea siellä on. Folioita. Hitto soikoon mun ottaa aivoa tällaiset ihmiset. Jos sulla on vähänkin tietoa, kuka Hurtanmaalle tänne panssarikivien lähelle, tähän mihin metsäautot ja käytännössä päättyy, tosta välistä vielä pääse, on tuonut tota sontaa, niin nappaa sitä nenästä kiinni ja taluta se tänne ja sano, että nyt keräät hampaillas joka pirun roskan tosta ja viet kotiin olohuoneen nurkkaan. Piru lauta, että pistää hermostuu tollaset. No, nyt pieni rauhoittuminen. Jes. Mut hei, mä lähden kalppiin tätä takaisinpäin. Ja sanon tässä vaiheessa teille se roskaläjä selkänin takana. Et hienoa, jos jaksoit katsoa videon loppuun. Ja toivottavasti tykkäsit siitä ja laitat sitä peukkua. Se tuo aina lisää näkyvyyttä. Ja vielä kertaalleen tähän loppusanojen perään, niin pakko kääntää kamera ympäri. Siellä se kutonen nyt isona möllöttää. Vai kumpi toi jo? 7, kuto. No niin, siinähän on rinnakkain, mutta tää on 7, mikä näkyy tässä. 6 on sen takana. Mut jes, ei hei muuta. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!